käsiteltiin, että mitä tarvitaan kuvauksissa, niin kuin ketä ihmisiä ja mitä tarvikkeita, propseja. Ja sitten niin kuin annettiin tietoa asianomaisille ihmisille, että mitä pitää tuoda ja koska pitää raahata persensä paikalle. Ja kuvauspäivä alkoi sitten yleensä lauantaina, sunnuntaina siinä 10 aikaa. Saavutaan kuvauspaikalle kello 12, eli käytännössä niin kuin siinä kahden maissa pari tuntia myöhässä. Porukka valu paikalle pääosin siinä sanotaan puolen tunnin sisään. Kukaan ei ikinä ollut myöhässä, aina oltiin loistavasti hyvissä ajoin siellä paikalla. Ja semmoinen yksi kolmasosa on siellä 12, sitten tulee pari tyyppiä puoli yhden aikaa ja viimeistä odotellaan yleensä semmoinen tunti puolitoista ja sitten se tulee sieltä jonkun kaljan kanssa ottaa loiventavaa sillä hetkellä just kunnes se sitten kääntyy iloiseen nousuun. Antti tuli ihan vitun myöhässä, joskus tuli Aattokin myöhässä tyyli myöhäisyyn. Puhutaan siinä ainakin puoli tuntia sitten paskaa, kuinka sä ryppäsit eilen ja kuinka niinku ryyppäsit toissa päivänä tai mitä vaan. Ne joko rämpytetään kitaraa, odotetaan muita ja rämpytetään kitaraa tai sitten katsellaan pornolehtiä. Niitä oli aivan käsittämätöt määrät. Siis pornolehtiä oli ihan vitusti. Aina kun sä sieltä joku nappasit, mä en oo lukenutkaan tätä. Reuterin mukaan eräs parikunta oli rakastunut 20 vuoden ajan pimeässä. Eräänä kertana vaimo kuitenkin halusi pistää yhden aikana valot pään. Vaimon suureksi järkytyksessä mies hieroi hänen alapäätään kurkulla, eikä pedikse. Niin yleensä siinä menee semmoiseen paskan puhumiseen ensimmäisen tunti, kaksi tuntia pelaillaan pleikkaria ja porukka niinku lukee käsikirjoitusta. Ainakin ne, jotka on niinku ensimmäisessä kohtauksessa näyttelemässä ja kohtaus on tietysti ilmoitettu jo kaikille, mutta eihän kukaan sitä ole harjoitellut tietenkään. Mähän olin Trashvideon kokki myöskin, että hoidin tämän gourmet-keitterin puolen. Että semmoisia juhlabuffetteja, että siitä ei kyllä niinku keskiluokkainen ihminen kyllä osaisi unelmoida, siis niinku minkälaisia herkkuja me syötiin, saatana. Siellä oli paljon saarioisten pizzoja, kerran tehtiin helvetin hyvää hernekeittoa ja punaisella lapulla näitä, missä on päiväykset vanhentunut tai vanhentuu, niin niitä syötiin nakkeja ja lihapullia ranskalaisia. Niitä sai kyllä syödä. Oli hernekeittoa. Oli vitu munakasta. En nyt tiedä Otto, miten tämän sanois, mutta et sä kyllä mikään niinku vitu gourmet kokki oo. Lihapiirakkahan oli se päägourmet meillä. Että ehkä pikkusen alkoi tulla jo porukalta korvista ulos jossain vaiheessa, että tarvii vähän muuttaa tota linjaa. Kun ensimmäinen puoli vuotta mentiin varmaan aika hyvin niinku lihapiirakkaan akkilinjalla. This is good sauce. Keikalle tuleville 5 tuntia, että tonne myöhäisempään iltapäivään johonkin 4 asti, joskus 6 asti illalla ja sitten kun saatiin räppiä, kun saatiin kuvauspäivä tehtyä, niin pystyttiin taas siirtyä tähän olemaan. Tää on suunnattu niille tyypeille, jotka on vähän muutenkin sitten vähän juhlajätkiä. Toivotaan, että kaikki kattoo vauvasta vaariin, mutta varmaan sellainen lähinnä kuitenkin juhlajätkät on suunnattu nuoremmalle yleisölle, eli sanotaan semmoiselle 15-30-vuotiaalle. Lapsenmielisille aikuisille, ehdottomasti. Ne, jotka ymmärtää niin kuin elämää, että ei oteta liian vakavissaan kaikkea. Ihmisille, jotka ajattelevat omilla aivoillaan. Pitää olla sellainen tietyllä tavalla avarakatseinen ja ehkä hän etsii itselleen jotain muuta vaihtoehtoa kuin se, mitä valmiiksi tuputetaan median puolesta. Että rankkaa komediaa, missä paljon kaikkea kiroilua ja väkivaltaa ja ruumiin eritteitä ja tämmöistä. Mut sit kumminkin se ei ole niinku mun mielestä pelkästään semmoista niinku itsetarkoituksellista ja niinku pelkkää rääviyttä ja sillä lailla tehdään niinku kovaa matskua, vaan se perustuu kumminkin niihin henkilöhahmoihin. Tää ei oo juurikaan niinku mikään sketsikohellus, vaan että tässä on aina oikeesti se kunnollinen tarina jokaiselle jaksolle ja ehkä niinku pientä kehittymistä havaittavissa niin koko ihan sarjan pituudella, että miten esimerkiksi jotkut henkilöhahmot käy eteenpäin. Ja joskus vaan tulee niin semmoinen lähetys juhlajätkä planeetalta mun aivoihin, että mä alan vaan ottaa vastaan sitä, että okei, siellä alkaa tapahtua niin juttuja. Sitten mä vaan kirjoitan sinne ja sitten mietin, että mitä kukin henkilö sitten niin tekisi kyseisessä tilanteessa ja miten ne niin vaikuttaa toisiinsa. No vittu!
Saatana mulkku, sä meinaat mennä mökille, etkä meitä pyydä mukaan. Sä pääset vittu uimaan ja me emme päästä uimaan. Sä pääset saunaan ja... Vittua! Oikeastaan mitä enemmän me ollaan kuvattu, niin sitä enemmän nämä hahmot on alkanut elää sitten, että näyttelijät on tuonut omiin hahmoisiinsa niin kuin semmoista syvyyttä. Ja senkin perusteella mä osaan sitten paljon tarkemmin kirjoittaa, että okei, Jammu sanoisi tässä, että... Niin, että se on, ne on alkanut elää siis omaa elämäänsä ja se on oikeastaan aika hauskaa kirjoittaa niitä, että siis tulee hyviä ideoita, mistä nyt tuleekin hyviä ideoita, niin alkaa siihen sitten niin kun sen pohjalta niin kun vetää lihaa vähän luitten päälle. Katsoja voi samastua, että ne on kaikki jollain tavalla sympaattisia myöskin, niin kun, että se on mun mielestä tosi tärkeää, että ne ei ole sillain niin kun luotaan työntäviä, että voi vittu mikä mulkku toi on, vaan niin kun, että jokaisesta löytyy niin kun jotain hyvääkin. Ja mä luulen, että Juhliksen tyylisiä sarjoja ei ole tehty, koska ei kellään oikeasti ollut pokkaa ja sitoumusta ruveta tämmöiseen näin. Että varmasti niin kun on ollut ideoita erilaisissa TV-tuotantolafkoissa ja erilaisilla tuottajilla on ollut idea, että tämmöinen olisi kyllä aika jees, mutta on niin pelätty varmaan sitä, että ei nyt voi ruveta tämmöiseen sitoutumaan, että ei ihan tämmöistä voi tehtävissä näyttää. Tuossa kaveri on vähän hikinä. Täällä niin lähellä se ei tarkennu kuitenkaan. Oi, nyt näyttää hyvältä. Millä käännös tänne? No, tää on hyvä shitti. No, kyllä niin kuumaa. Mistään. Yhtäkkiä tuli karvat. Tää millä lähdetään? Vaikea sanoa, että tässä on tosiaan juhlajätkissä on se semmonen yleinen drive, mikä on hillitön koko ajan. Todella tiiviisti leikattua kamaa, eikä ole yhtään semmoisia joutohetkiä, että semmoista kunnon niin kuin konekiväärikomediaa. Avaan telkkarin, haavi auki, tuijotan. Sota kuva ruutuu, josta luulen jotain tulevan. Mutta mitä tapahtuu, kun kanavia selailen? Tulee joka paikasta sama paskaa, sitä kelailen, joku menee naimisiin. Selvistely oli kyllä tavallaan semmoinen utopia, että ehkä täydellisessä maailmassa oltaisiin hoidettu homma vähän enemmän niin kuin ammattimaisemmin, mutta toisaalta sitten jälkeenpäin, nyt kun katsoo kaikki matskuu valmiina ja tällainen, niin mä en usko, että siitä olisi välttämättä yhtään sen parempi tullut paikka. Kännissä ei saa olla, mutta ei ole väliä, että kuinka krapulassa oot, että kunhan hommat tulee hoidettua. Kyllähän se ryyppääminen on kivaa, mutta ei se kyllä oikein sitten se krapula sovissa vai filmin tekoa. Mutta Trash Video onneksi on pitkät perinteet krapulassa kuvaamisesta, joten se ei tuottanut meille mitään merkittäviä ongelmia. Mutta kyllähän sitä joskus tietysti koitti niin kuin kuvausta edeltävänä päivänä, jos tiesi, että on rankat kuvaukset, niin ei olisi ihan niin kauheassa kunnossa. Ainakin yritettiin. Jos kuvauspäivän alkaessa on se krapula ollut, niin sitä ei välttämättä enää lopussa ole. Joku Ville, että oi vittu, mä olin torstaina ja keskiviikko aivoa vitun käynnissä. Tiedätkö, se vitutti, koska olisi itsekin halunnut olla ihan törkeässä perseet. Mutta kun et sä voinut, koska oli suunnitelmissa, että lauantai ja sunnuntai kuvataan, niin se oli sillä selvä. Tätä varten pitää ottaa huikka. No, yleensä meillä on kyllä aina helvetin hauskaa. Se johtuu siitä, että kaikilla on joku helvetinmoinen krapula tai sitten joku on pienessä kännissä. No se on ihana tissi. Just. No niin, paljon. Huomenta kaunata. Sulla on ihana tissi. Olen Sami, olen homo. No niin. Miehet kameran edessä joivat niin vähän.